Mie on niin pähkinöinä, nimittäin paintbynumbers.fi lähetti minulle tämmöisen numeromaalauspohjan minun omasta kuvasta. Tai siis ei tämä tietenkään ole kuva miusta, vaan minun ottama kuva erästä minulle tosi rakkaasta söpöliinistä. Osaatteko arvata, kukahan tähän maalaukseen mahtaa ilmestyä? Oli kyllä ihan superkivaa ja jopa rentouttavaa kokeilla tällaista numeromaalausta pitkästä aikaa, koska näitähän tuli nimittäin viimeksi lapsena tehtyä jostain värityskirjojen sivuilta. Mutta tämä maalaus oli kyllä aivan next level. Vähän niin kuin tämmöinen aikuisten numeromaalaus. Vaikka mie osaan maalata ilman tällaisia apujuttujakin, niin mie nautin tästä ihan sikana, koska minun ei tarvinnut käyttää ollenkaan aivokapasiteettia tähän, vaan nämä numerot kertoi minulle, että mitä väriä siellä laitat ja minne. Kunhan sivelin pysyy kädessä, niin all good. Ja vaikka tämä oli tosi helppoa, niin silti tästä lopputuloksesta tuli ihan superkiva. Mitäs te tykkäätte? Ronja oli ainakin itse ihan shokissa, miten hieno tästä tuli.